Ui, katsokaas mitä meikäläisellä on hyppysissäni. Se on Fight Club 4K Ultra HD plus Blu-ray Steelbook. Ja tämähän on ihan uunituore julkaisu. Ja tässä tulee siitä arvostelu. Ja minulla oli ilo ja kunnia saada tämä Levykauppa X:stä tämä arvostelukappale sitten. Että olen lisännyt tuohon kuvaustekstiin ja tähän QR-koodiin linkit sitten, että mistä tätä voi ostaa, jos tämä saa sinun mielenkiintosi heräämään. Julkaisupäivähän on 18.5.2026. Ja kyseessähän on siis tosiaan Steelbook-versio, ja tästähän taisi tulla sitten pari viikkoa myöhemmin sitten 1.6. tai jotain, niin sitten se perusversiokin sitten. Nyt tulee arvostelu tästä Fight Clubista sitten, että millä se näyttää, mitä tämä elokuva merkittää mulle ja mitä extroja tässä on, et cetera. Jep. Mutta ensinnäkin niin puhutaan nyt hetki vähän tästä Fight Club-elokuvasta ja mitä se meikäläiselle edustaa. Elikkä oon nähnyt tän ihan tuoreeltaan silloin 2000, koska tää Suomessa tuli 99 puolella tai sitten ihan 2000-luvun alussa. Elikkä tää on 99 vuodelta David Fincherin ohjaama elokuva. Näin sen elokuvateattereissa ja sitä ennen olin nähnyt trailerin siitä ja mä olin sillä lailla, että ei saakeli, tää filmi näyttää kiinnostavalta, että siinä on Brad Pitt ja Edward Norton ja sitten siinä trailerissa jotenkin puhuttiin sillä lailla, että okei, kenet julkisuuden henkilöt sä hakkaisit tai kenen kanssa tappelisit ja se sanoi, että William Shatner ja tää kummallinen elokuva, että mistä tää edes kertoo. Sitten muistan sen elävästi, kun se tuli sitten Suomessa ensi-iltaan ja sieltä luki, että Fight Club on tarkastettu jo K18 on ikäraja. Ja mä olin sitten, jes, oi jumalauta, oi. Elikkä tappeluelokuva, jonka on ohjannut David Fincher, missä on Brad Pitt ja Edward Norton ja K18. I was so there. Tuli katsottua se tosiaan ensi-illassa ja tykkäsin todella paljon. Muistan, että siis tää oli tämmönen twisteinen, tämmönen, voisiko sanoa, että tämmönen tajunnan räjättävä elokuva? Kenties. Kyllä mä aloitan, että mä olin varmaan silloin täydet pisteet antanut. Ja myöhemminhän tuli sitten, se nyt ei ole ihan tää sama kappale, mikä mulla on tässä käsissä, mutta DVDnä. Muista, että tää oli ihan ensimmäisiä DVDtä, mitä meikäläisellä on ollut. Tää tosi siisti boksi. Tää on tosin Scandi-boksi, mutta ihan USAsta tilasi. Eikö niin tilannut? Se oli Tampereen elokuva-aitasta, mistä aikanaan osti hirveän kallis importti. Oliko se 260 markkaa, mutta se oli siis tää ihan sama paketti, mikä tässä nyt on. Eli oli extra-levyä ja booklettia ja mitä kaikkea. Tosi tyylikäs paketti, mä oon aina tykännyt. Tää on vieläkin hyllyssä sitten tämä kyseinen leffa, koska tää on niin sairaan siisti kyllä. Ja sen jälkeen hän tuli sitten 2009 tuli muistaakseni tää Fight Club 10-vuotis juhlajulkaisu Blu-ray. Ja tässä on vähän semmonen ongelma ollut mulla, aina kun mä kattelen tän uudestaan, niin musta vähän tuntuu, että tää menettää tehoja. Ja silloin varsinkin kun tää DVD tuli katsottua useammankin kertaan, niin aina se vähän tuntui siltä, vähän huonompi. Ja sitten mä katsoin sen Blu-ray ja sitten että ei saakeli, tää on niin ysäri loppupään tuote, että ei saakeli, jaksaikohan tätä enää katsella. Mä en nyt muista, koska mä viimeksi oon katsellut tämän Fight Clubin, mutta nyt tosiaan niin tuli tämä, oli jo korkea aikakin ehkä uudelleen katsella sitten tämä Fight Club, kun nyt kerta tuli sitten tämä 4K ja näin. Joten mistä elokuva kertoo? Niin kuin sanottu, niin ohjauksesta vastaa David Fincher ja pääosissa on Brad Pitt ja Edward Norton sekä tietysti sitten toi Helena Bonham Carter sitten. Ja tää perustuu Chuck Palahniukin kirjaan sitten, samannimiseen kirjaan ja hyvin yksinkertaisesti siltä varalta, jos et ole katsonut, niin tämähän tosiaan kertoo tästä Edward Nortonin näyttelemästä Sallista sitten, joka kärsii unettomuudesta ja elämän turhuudesta. Siis mikään ei tunnu merkitsevän hänelle mitään. Ja eräällä liikematkalla se sitten törmää tähän Brad Pittin esittämään Tyler Durdeniin, joka sitten näyttää hänelle uuden tavan elää semmoisessa ränsistyneessä talossa sitten ja myöskin harjoittaa tämmöistä tappelukerhoa, Fight Clubia, että siellä missä miehet kokoontuvat, miehet, jotka ovat kyllästyneet elämäänsä, kokoontuvat siellä ja sitten alkavat vedellä toisiaan turpiin. Vähän niin kuin tämmöinen alamaailman nyrkkitappelu, mutta ilman mitään niin kuin tämmöistä rahaa tai mitään vedonlyöntiä tai mitään. Ihan vaan sen takia, että on hauskaa lyödä toisiaan naamaa ja mahaa ja mihin kaikkeen. Ja tuntea olevansa elossa sitten jo. Tää on vähän tämmöinen tosi, eikä ihan vähäkään tämmöinen todella satiirinen ote niin kuin miesten maailmasta ja mieskulttuurista ja
kulutushysteriasta, kaikesta niin kuin konsumerismista ja kaikesta tämmöistä. Ja ylipäänsä niin kuin tämmöisestä niin kuin nykyajan tämmöistä niin kuin järjettömyydestä. Mutta ennen kaikkea tämä on mielenkiintoinen tämmöinen ehkä body-elokuva tai tämmöinen myös psykologinen thrilleri sitten. Mä en nyt mene niin pitkälle, että mä spoilaan sitten twistiä. Aina 90-luvun filmeissä aina piti olla tämmöinen käänteen tekevä twisti loppua kohti. Ja Fight Club on ehkä niistä, ehkä yksi pahin twistien tekijä kyllä. että niinku, se oli sillä lailla, että se oli tosi mind-blowing, kun se näki ekaa kertaa, mutta ehkä yksi niistä syistä, minkä takia mulla on aina vähän niin kuin mennyt mielenkiinto siihen filmiin, on se, kun sä tiedät sen twistin, niin sit se menettää tehoja. Toisaalta ehkä niinkään käynyt tällä kertaa. Siis se on ehkä jännä katsoa tätä uudestaan, kun sä tiedät sen twistin, niin sitä katsoo niin kuin eri tavalla, että miten muut ihmiset käyttäytyy, kun siellä näytetään näitä tiettyjä kohtauksia tällä. Ja sitten kun se twisti tulee, niin jaha, no niin, tämähän se on siinä näin. Ja siis eihän se ole mitään järkeä. Niin tämä on täysin epäuskottava tämä juoni tästä niin kuin ensinnäkin Fight Clubista ja myöskin siitä, että tässä tulee tämmöinen niin kuin vähän niin kuin alamaailman terroristijärjestö, että miten nämä kaikki miehet seuraa tämmöistä sekopäätä sitten, niin se on jotenkin, tämä elokuva tekee tosi hyvää duunia siinä, että se selittää sen niin mahdollisimman uskottavasti kuin voi olla, mutta sakeli kun se ei kestä niin kuin yhtään niin kuin päivänvaloa se. Mutta okei, en mä ala nyt kritisoimaan siitä yhtään, koska niin kuin ei se ole mun mielestä tämän elokuvan ongelma. Sun täytyy vaan, tiedätkö, mennä sen mukana, mikä se juoni on. Ehkä se ongelma tässä tulee, ja tälläkin kerralla kun mä kattelin, niin mulle tulee se ongelma tässä siinä, kun tää alkaa rönsyileen siihen niin kuin sissitoimintaan, tämmöiseen paramilitaristiseen toimintaan, terroristitoimintaan, niin ehkä vähän missaa sen pointin, mikä tekee oikeasti tosi hyvän tästä, niin kuin se alkupää. Se kun tässä on vain Edward Norton ja Brad Pitt ja niiden välinen suhde, ja myöskin tämä Marla, mikä on tosiaan Helena Bonham Carterin hauskasti näyttelemä hahmo, ja nämä kaikki mielikuvituksellet, nämä tämmöiset takaumat ja kuvitellut kohtaukset, mitä tässä on, niin se on kiistatta tämän elokuvan suola. Ja tietysti myös nämä tappelukohtaukset. Siis saakeli, että David Fincher on kyllä äärimmäisen upea visuaalinen ohjaaja, kuinka hienosti on kuvattu nämä ihan kaikki, mutta erityisesti nämä puolialastomat miesvartalot, kun ne hakkaavat toisiaan siellä. Ja loppujen lopuksi tässä on aika vähän näitä tappelukohtauksia. Tämähän oli siis aikanaan aika iso floppi, siis tämä oli tosi kallis elokuva, mä en nyt muista yksityiskohtia, paljon se oli, mutta suuri pettymys lippuluukulla. Mutta sitten tästä on noussut tämmöinen kulttielokuva ja tämmöinen man movie, niin sanotusti. Ja varsinkin justiin DVD-aikaan tämä maine kasvoi niin kuin tosi paljon. Ja mä epäilisin, että siellä on suurin osa ihmisistä, jotka tosiaan kattelee, niin on nähnyt tämän jossain kapasiteetissa sitten kyllä. Joo. Mä annan tällä filmille nyt, kun kattelin tässä sen uudestaan, niin mä annan no, sanotaan näin. Sanotaan, että heikko 4 tähteä. Heikko 4 tähteä. En mä kehtaa 3,5 antaa, vaikka se ehkä ansaittisi se. Mutta siis se, mitä tää edustaa, kaikkea tätä aikakautta ja tätä, niin kun, ja kuinka hieno niin kun, tiedätkö, saavutus tää on, että ison studion rahoilla on tehty näinkin tämmönen niin kun anarkistinen elokuva ja nimenomaan tämmöistä kulutusta kritisoiva elokuva, niin siitä täytyy antaa propsia. Ja täytyy antaa propsia myös hienoille näyttelijöille sitten tässä, että ne on mennyt tämmöiseen projektiin ja David Fincherille, että on lähtenyt tekemään tätä, että varmaankin voisi kuvitella, kun se lukee kirjaa, mitä en ole tehnyt, niin se on semmoinen, tiedätkö, filmauskelvoton kirja, mutta mä en osaa sanoa sitä, että koska en ole sitä lukenut, mutta voisi kuvitella ehkä, joo. Mutta sanotaan, että heikko 4 tähteä ja ehdottomasti elokuva, mikä varmasti joskus tuun vielä katsomaan myöhemmin ja toivottavasti niin kuin tykkään myös enemmän ehkä siitä loppupuolesta siitä sitten, jep. Mutta sitten tämä, mitä tulitte katsomaan, eli itse julkaisu tässä tosiaan Levykauppa X:ltä tuli arvostelukappale ja näytetään tästä ensimmäinen
onko tämä J-Card vai mikä tämä O-Ring tai mikä tämmöisestä sanotaan, mutta tämä on siis tosiaan Nordic-julkaisu ja siinä on suomalainen ikäraja siinä ja aikanaanhan tämä oli tosiaan 18 elokuva, mutta nykyään se ikäraja on laskettu sitten armollisesti 16, mikä on mun mielestä ihan ok sopiva ikäraja tälle elokuvalle. Sitähän muuten by the way oli silloin leikattu 22 sekuntia sitä VHS, että näitä just turpiinvetokohtauksia oli lyhennetty ja se oli just sitä videosensuurin viimeisiä hengenvetäsyjä silloin. Voisiko jopa sanoa, että Fight Club alkaa olla niin kuin viimeisimpiä elokuvia, mitä leikattiin enää videolle sitten. En osaa sanoa, mutta saattaa hyvinkin olla, aika lähellä ainakin. Jep, mutta sitten täällä sisällä on sitten tietysti 4K Ultra HD ja sitten on tämä 10 Anniversary Edition Blu-ray, joka näyttää tältä. Ja tässä mä näytin tätä 10 Anniversary Editionia Blu-rayna, mikä julkaistiin sitten 2009, niin huomaatte, niin täällä on ihan täsmälleen sama levy. Tää oli muuten fun fact, niin mun mielestä tuolla Amazonin, USA-Amazonin amerikkalainen versio näyttää, että se levy on erinäköinen. Ja se mitä mä katsoin myös jostain ulkomaisesta arvostelusta, niin sanottiin, että siinä heidän Blu-raylla on tää sama uusi masterointi siitä elokuvasta. Kummallista, että näin olisi tehty sitten eri markkina-alueilla, niin kuin erilainen versio sitten. Tämähän on nyt vähän niittänyt mainetta sillä, että tämä on kuulemma niin kuin David Fincherin, tai ei mitään kuulemma, vaan on David Fincherin tämä uusi restauraatio, ja se on tehnyt muutoksia tähän elokuvaan. Minäpä kerron. Mutta sitä ennen sanotaan näin, että tämähän oli siis teknisesti tosi hyvä jälkeen, eli 4K-levy, 100-gigainen levy, bitrate huitelee todella korkeissa sfääreissä. Mä katsoin, että niin kuin pitkälti 70-80 megatavoisekunnissa, että ei voi huonosta encodauksesta kyllä syyttää. Kaikki ekstrat on tuolla Blu-ray-levyllä, että tuossa on vaan 4 kommenttiraitaa on ekstrana sitten tässä Blu-ray, tai siis 4K-levyllä sitten, niin ainoa uutta mitä tässä on, niin on tämä 4K-masterointi. Taitaa jopa ääniraitakin olla ihan sama, että oliko se vanha Dolby Atmos, ei Atmos, kun Dolby 5.1 raita tällainen, niin se on taitaa olla vielä se ihan täsmälleen sama, mikä on ollut tässä Blu-rayssa ainakin, DVDstä nyt en osaa sanoa, mutta siis tämähän on, Fight Club on siitä legendaarinen filmi, että siis tämähän on todella upea, toi äänimiksaus on tässä, niin musiikillisesti kuin myös ääniefektejä, mitä tässä on käytetty aikaa siihen, että miksi parannella ääniraitaa, jos se on valmiiksi jo todella hyvä, ja se on todella hyvä, mutta ei ole siis tehty mitään uutta. Ja lisäksi se täytyy sanoa, että tässä on vain HDR10, ei ole Dolby Visionia, ei Dolby Visionia, ei Dolby Atmosta. Minkä takia filmistudiot tekee noin? Näiden isojen katalogititlejen kanssa, siis niin kuin, muistaakseni niissä James Cameroninkaan näissä masteroinnissa ei ollut Dolby Vision, että mä en tiedä, onko ne oli jotain ongelmaa Dolby Visionin kanssa sitten, että no siltä, miten Dolby, ei mitään Dolbya oteta kyllä meidän filmeihin, en tiedä sitten. Mutta joo, paketointi on tosiaan tällä, ei mitään kamalan spesiaalia kyllä tässä, ja ihan kiva graafinen suunnittelu tässä, mä tykkään siitä, että tää on jotenkin, no siis mä tykkään tästä paljon enemmän kuin tästä kannesta kyllä. En mä tiedä mitä te olette mieltä. Mutta ei siinä mitään, että kyllä mun mielestä tää on niinku ihan klassikko tää DVD-boksi, tää Limited Edition, Special Edition. Se on graafisesti se kingein näistä kyllä. Kuvan laatu. No, tästähän nyt on liikkunut erilaisia mielipiteitä, siis sillä lailla, että yleensä tämä kritiikki keskittyy sitten näihin muutoksiin, mitä käydään sitten vielä läpi, mutta kuvan laatu. Mä en tiedä, olitko sinä nähnyt jo Sevenin, eli toinen David Fincher 4K Ultra HD. Mun mielestä se oli helvetin hyvä masteri, upean näköinen kuva, joskin siinä oli varmaan vähän grain managementtia käytetty näin, mutta tää seuraa vähän samoissa jäljissä. Upea masterointi mun mielestä, todella terävä kuva. Siis mä katsoin jonkun verran vertaisin Blu-rayhin, niin siis ihan helvetisti parempi. Siis niin paljon enemmän väriä ja erottelukykyä kuvassa kuin vaan voi olla. Siis ihan hands down paljon paremman näköinen. Filmin grainikin oli jopa tallella, että siis aika hienojakoista se on, mutta kyllä siinä grainia on, että
Mä sanoisin, että niin kun ihan masteroinniltaan niin kun ihan niin kun top notch luokkaa kyllä. Siis niin kun kaikki yksityiskohdat, kaikki vaatteiden yksityiskohdat, sen Tyler Durdenin kämpän, ne likaset yksityiskohdat, mitä siellä on. Siinä niin kun sä kattelet sitä, niin ei sitä voi olla ihailematta kyllä. Että niin mä sanoisin, että näiltä osin niin ihan niin tämmöistä referenssimatskua. Pimeät kohdat, tässä on paljon pimeitä kohtia. Näinhän siinä on tehty, että tässä on pikkusen erilainen tämä värimäärittely. Näitä on vähän ruuvattu niin kuin ehkä valosimmiksi näitä kohtauksia. Ja se ehkä, niin kuin, mä luulen, että se on ehkä semmoinen ratkaisu mieluummin se, että se ei niinkään ole valosampi, vaan se, että tässä on enemmän yksityiskohtia niissä pimeissä kohdissa. Että mulla tuli jopa semmoinen fiilis, että kun mä katsoin tuota Blu-rayta, että se on monesti se niin kuin musta on niin kuin vedetty ihan tukkoon siinä, että se ei näy siltä. Mutta mä en nyt millään voi muistaa, miltä tämä näytti alun perin elokuvateatterista. Oliko siellä enemmän yksityiskohtaa siinä mustissa, kun oli sitten tässä. Tai sitten niin kuin, miten vastaako se tätä millä lailla. Todennäköisesti tämä on uudelleen käsitelty sitä vastaavaksi, että se niin kuin vastaa tätä uudenlaisia 4K-televisioita ja HDR-tuotantoa ja näin. Niin. Mutta siis hei, mä en ole, niin kuin sanottu, mä en ole katsonut Fight Clubia pitkään aikaa. Mulla ei ollut niin tuoretta mielikuvaa tästä, niin tää näytti todella hyvältä niin kuin kautta linjan. Täällä ei ole missään vaiheessa mitenkään niin kuin keinotekoisen näköistä kuvaa kyllä, että niin kuin, paitsi ehkä yhdessä kohtaa mä kerron sitä kohta. Mutta niin kuin itse niin kuin restauraatiokuvan laatu, niin mä sanon, että siis en mä tiedä, jos en mä anna 10/10, niin en mä tiedä, millä mä antaisin 10/10. Sama meni Seveniin tällä. Vastaako se alkuperäistä? Mä en osaa sanoa sitä. Mä en ole nähnyt tätä pitkään aikaan elokuvateatterissa, mutta niin kun Seveni oli hyvä. Ja mä myös tykkäsin näistä James Cameronin näistä Abyssista ja jossain määrin myös Aliensista kyllä, että niin kun mä oon sen sortin kuvan laadun analysoija. Ja siis se vielä, mä täytyy sanoa, että siis mä tiedän, että tätä oli muokattu ja tätä värimäärittelyä oli muokattu, mutta kun mä kattelin tätä, niin mä yritin katsoa niin nimenomaan sillä silmällä, että mille se näyttää. Enkä niin lukenut mitään nettipalstoja, että niin ne vaikuttaisi mun mielipiteeseen, vaan sillä niin nimenomaan silmällä, että niin näyttääkö tämä minun mielestä tällä hetkellä hyvältä. Ja kyllä, se näytti. 10/10. Eli tämä on herättänyt vähän kohua sillä, että David Fincher, kun se on tehnyt tätä restauraatioa, niin paitsi sen lisäksi, että se on muokannut sitä niin kuin värimaailmaa sopivammaksi sitten niin kuin HDR-käsittelyyn ja tällä vähän enemmän valoisuutta tai enemmän yksityiskohtaa pimeisiin juttuihin näin. Sen lisäksi se on tehnyt myös AI-kautta jotain CGI-muokkauksia tähän, mutta käydäänpäs ne läpi. Elikkä nämä on aika hienovaraisia nämä muutokset ja mä en olisi näitä huomannut, ellei tästä olisi ollut etukäteen kohua. Mutta siinä kohtaa, kun nämä menee sinne läskivarkaisiin, eli ne hakee sitä rasvaa, niin jostain syystä David Fincher on katsonut nyt tarpeelliseksi siihen, kun se sohii se yksi vartija taskulampulla, niin on lisätty lensflareja siihen taskulampuun. En mä tiedä miksi. Minkä takia tämmöinen pitää? Oliko tää nyt sellainen, kuka tätä pyysi, että niinku, joo, tää on muuten hyvä leffa, mutta tää lensflare, niin ai satana, kun siinä ei ole lensflareja, niin ei sitä oikein voi katsoa enää nykyään, mutta semmoinen on lisätty. Sitten sinne on lisätty siihen talon seiniin, on kuulemma lisätty repeilyjä, tiedätkö, tapetin repeilyjä, ehkä enemmän paskaa jotain tämmöistä. Mä en huomannut tätä. Tämä vasta jälkeenpäin sitten bongasin jostain, että semmoista on lisätty, mutta siis todella hyvin näkyy yksityiskohtia kyllä tällä talon seinissä. Ja tosiaan tämä meni multa ohi, että niin kuin Tämä ei jäänyt niin kuin sillä lailla. Mikään näistä ei nyt sillain hämännyt mua, koska niin kuin sanottu, on kauan aikaa, kun viimeksi katoin tän, niin en olisi nähnyt näitä, ellen olisi tietänyt etukäteen tai jälkikäteen. Sitten toi lentokenttä ja kuunvalo, siis siellä on lentokentällä kohtaus, niin siinä on lisätty kuu taivaalle ja vähän pilviä. Miksi? Minkä takia? Miten tämä otos nyt paranee tai elokuva niin kun lisätty siinä? Olisiko mä huomannut? En olisi huomannut kyllä. En mä muista niin hyvin, että mä en muista, joo, tuolla taivaalla muuten ei ollut alun perin tätä kuunvaloa. Mutta semmoinen, mikä ehkä pisti silmään yhdessä kohtaa, siinä oli se, kun ne Raymond K. Hessel, niin se on se aasialainen jätkä, ketä toi Brad Pitt uhkailee aseella, niin sinne jostain syystä sinne taustalle on lisätty semmoista niin kuin,
Siis se on alun perin pimeä se tausta, niin kuin yötaivas, niin kuin ihan säkkipimeitä. Niin nyt on koettu tarpeelliksi, se on semmoisia harmaita niin kuin pilviä, että tässä niin kuin ilmeisesti tavoiteltu semmoista niin kuin digitaalisen kuvan tarkkuutta, koska niin kuin digitaalisella, kun kuvataan digitaalisella kameralla, niin sulla on enemmän sitä dynamic rangea siinä. Niin en mä tajua miksi. Miten? Siis se tekee sen vaan niinku rumemman näköiseksi. Se ei näytä aidolta. Kun sä alat kiinnittää huomioon siihen, niin sen kyllä huomaa sitten. Niin, muistaakseni samaa tämmöistä niin kuin dynamic range-efektiä oli käytetty parissa muussakin siellä niin kuin taivaan taustassa. Sitten. Ja tämä varmaan voidaan tämä kuunloiste lentokentällä pistää samaan purkkiin sitten. Mutta sitten ehkä se isoin asia, mikä on herättänyt ihmisillä keskustelua, en mä nyt kaikkia käy läpi, tässä on paljon muutoksia, esimerkiksi sellaisia random muutoksia, että jotain niin kuin ikkunan taakse on lisätty jotain katuvaloja ja jotain skylineen on lisätty niin kuin enemmän kaupungin valoja, niin noi on ihan tommosia tosi triviaalisia, mitä ei todellakaan huomaa, jos et sä tiedä sitä. Ja vaikka sä tietäisit, niin ei sille nyt menisi, ei sun silmä niinku keskittyisi sinne. Ja jotain muitakin tämmöisiä yksityiskohtia on muutettu. Mutta se, mistä ihmiset on nyt eniten nyt sitten vaahdonnut, on tämä Marla, eli Helena Bonham Carterin esittämä hahmo, niin jostain syystä nyt on katsottu tarpeelliseksi silotella hänen ihoaan. Se on selvästi nähtävissä se muutos, kun sä näet sen alkuperäisen. Eli siihen niin kuin ottassa on jotain finnejä ja sitten poskipäissä on finnejä, niin ne on sitten tästä siis siloteltu tästä 4K-versiosta ja se on parhaiten se efekti nähtävissä. Tai sitäkään ei välttämättä tiedä, jos et sä ole pitkään aikaan nähnyt tai sä et ole koskaan nähnyt. Et sä voi tietää sitä, mutta kun sä katsot niitä vertailukuvia, niin aivan selkeä muutos, että nyt on sitten jostain syystä, mä en edes tiedä miksi, se sopii tähän elokuvaan, että Marla on vähän tämmönen resupekka sitten, niin kun, se on, voisiko sanoa epäsiisti nainen sitten, niin se sopii siihen hahmoon, se sopii tähän elokuvaan, se sopii tähän ränsistyneeseen lookkiin, mutta mä en tiedä, jostain syystä nyt on katsottu sitten tarpeelliseksi silotella hänen naamaa. Se kohtaus tosiaan, kun se puhuu puhelimessa tuon Edward Nortonin kanssa, niin siinä sen on ilmeisesti eniten selkeä se. Kai sitä on jossain muussakin käytetty ja näin mä ymmärsin, että jotain muitakin, ehkä Brad Pittin naamaakin on jossain kohtaa vaihdettu, mutta on tosi kummallista, että miksi näin pitää tehdä. Ja toinen iso muutos, mä en voi ymmärtää, ehkä on haluttu olla realistisempia, mutta samassa kohtauksessa se soittaa puhelimella tolle Edward Nortonille, niin se Marla, niin se sanoo, että joo, että mä oon ottanut yliannostuksen tätä lääkettä, niin se on Xanax-lääkepurkki, niin se on Blu-ray-versiossa, mä vielä katsoin, se on siinä ihan selvästi lukee 300 milligrammaa. Niin tähän versioon on jostain syystä pistetty 0,5 milligrammaa. Eli onko tässä nyt kyse siihen, että siis David Fincher ei ole itse tiennyt mitä siis en mäkään tiedä. Mulla ei ole mitään merkitystä, tiedäkö, että kuinka monta milligrammaa jotain Xanaxia saa. En mä tiedä, onko se joku unilääke tai joku. Niin onko siihen nyt sitten prop-mestari niin kuin tehnyt sitten, että joo, 300 milligrammaa, mutta kenties semmoista määrää ei edes ole olemassa. Tai jos on, niin se olisi aivan liian voimakas, tiedätkö? Tai sä ottaisit yhden kapselin sitä, niin vittu henki lähti, pää räjähtäisi. Ehkä, mutta niin kuin nyt se on vaihdettu niin kuin ilmeisesti realistisempaan 0,5 sitten. Se on täysin huomaamaton kanssa, että siis en mä aikaisemmin mitään huomannut, että se on 300 grammaa Xanaxia, eihän semmoista numeroa olemassakaan Xanaxeissa, koska mä tiedän kaikki Xanaxeista, mutta en osaa sanoa. Semmoinen muutos on tehty sitten, joo. Semmoiset muutokset, ja siis niin kun, haittaako nämä muutokset mua? No ei oikeastaan, jos ihan totta puhutaan. Siis sen mä sanon, että miksi sun pitää tehdä nämä? Nämä on ihan hyviä. Tää on ihan hyvä tällaisena. Kenenkään filmintekijän ei tarvitse mennä korjailemaan jälkeenpäin elokuvaansa. Niin kuin, varsinkin näin triviaalisilla muutoksilla, niin kuin, minkä takia pitäisi tehdä sitä? Vaan sen takia, että voi. Mä voisin kuvitella, että nämä muutokset on maksanut varmasti filmiyhtiöille. Siis, en mä tiedä, varmaan 1 miljoonan ainakin, että mitä ne on maksanut, että niin voisiko se ohjaaja, että niin kun ajatellaan niin, että se on valmis elokuva, ei sitä tarvitse enää muutella, mutta ilmeisesti jotkut ohjaajat on semmoiset, että ei voi.
Totta kai ei se aina huono asia ole. Esimerkiksi varmaan klassisin esimerkki on tästä Blade Runnerin Director's Cut, niin että tämä jos mikä niin kun on semmoinen esimerkki, että niin kun Director's Cut on tehnyt siitä sen nykyisen elokuvan, kun mitä me sen tiedetään, mutta niin kun tässä on niin triviaalista, että kukaan ei huomaisi näitä, jos näitä ei olisi tehty. Ja varsinkin se, että niin kun, kuka katsoja pyysi näitä, että hei, joo, että hei, en mä viitti katsoa tätä Fight Clubia, koska siinä on tämmöisiä mokia, että Marlollakin on finnejä naamassa ja sitten Xanaxia 300 milligrammaa, niin ei saakeli, ei tämmöisiä määriä ei ole olemassa, en mä voi katsoa tätä elokuvaa, niin ei kai kukaan pyydä tämmöisiä. Voisitteko se CGI-nä muutella vähän näitä, mutta David Fincherin on halunnut tehdä tämä ja niin kuin sanoin, ei nää nyt sinänsä mua haittaa. Ja se on hyvä, että tässä on tämä alkuperäinen levy mukana sitten, että tämä on sinänsä niin kuin perfektionistille sitten, että tässä on molemmat versiot sitten, että varmasti tämä Blu-ray on niin hyvä kuvanlaatu kuin mitä ikinä voidaan saada siitä alkuperäisestä Theatrical Cut ilman mitään muutoksia siinä, että periaatteessa kun sä hommaat tämän boksin, niin sulla on molemmat versiot siinä. Sitten sä voit vertailla, katsoa 4K, kumpi se on nyt huvittaa siinä sitten. Mutta tiedä se, että siis jos sua ei kiinnosta teräväpiirtokuva ja sulla sattuu olemaan tää vanha Blu-ray, niin ei sua nyt varmaan kauheasti niin kuin järkeä hommata sitten tätä 4K:ta. Varsinkin kun siinä on tämmöisiä jonkun verran sisältöä muuttavia sitten muutoksia sitten, että sen haluaisin kertoa. Mutta hei, mä oon ainakin tosi tyytyväinen tähän julkaisuun, koska siis se kuvan laadullisesti, ja se on se ainoa key selling point tässä, että minkä takia joku ehkä haluaisi katsella tämän tai hankkia tämän 4K, niin kyllä se mun mielestä on niin kuin todella hyvän näköistä kuvaa, että missään vaiheessa se ei näytä keinotekoiselle, paitsi ne harmaat pilvet siellä mustalla taivaalla, niin se on ehkä se ainoa, mutta niin kuin itse kuvanlaatu, siis kaikki nämä toimistot, kaikki ne valosat kohtaukset, kaikki nämä teollisuusaluekuvat ja kaikki nämä Fight Club-kohtaukset, niin, ai saatana, se on nautintoa kyllä katsella sitten niin kuin semmoista kuvaa kyllä. Ja ihan sanoisin näin, että niin kuin, kyllä mä sanoisin, että tämä on se versio, minkä meikäläinen ainakin tulee jatkossa katsomaan sitten. En tiedä, koska tämä nyt tulee katsottua, mutta on kiva nyt, että tämäkin elokuva 90-luvun klassikko on vihdoin saatavilla sitten 4K Ultra HD:na sitten, joo. Kerrohan mulle, aiotko sinä päivittää Fight Clubin tähän 4K-versioon vai onko sillä lailla, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Minä odotan kommentteja ja muutenkin saa hölöttää mulle sitten Fight Club-elokuvasta ja mitä se sinulle merkitsee. Kiitos vielä Levykauppa X:lle tosiaan tästä arvostelukappaleesta. Linkit on siellä, mistä sen voi hommata sitten, jos kiinnostuit. Me palaamme sitten seuraavalla kerralla sitten kenties taas jonkun uuden 4K-arvostelun parissa sitten vähän myöhemmin. Mutta se on over and out tällä kertaa ja muista, että Fight Clubin sääntö numero 1 on: sinä et saa puhua siitä, ja sääntö numero 2 on: